myöskin kyborgit. Nappaamme heidät. Haukkamies, operaatio. Venytys. Salama, hoida kapteeni Pakkanen. Menossa. Vihreä nuoli, katso löydätkö nuolen, jolla voit hoidella pingviinin. Selvä, yön ritari. Muovimies, paketoi sinä Deathstroke. Selvä juttu, riitasankari. Haukkamies hoitaa. Haka! Sopii mulle. Osuma! Jää tänne, alokas. Joo, mäkin haluun tollasen. Pitääkö minun tehdä täällä kaikki? Minäpä näytän sankarin mallia. Tervehdi pikkuystävääni, joka on iso, ja minä. Vau, wow. Katso Superman. Guy Gardner loi vihdoin jotain egonsa kokoista. Tervehdi tuskan jalka!